Joo, eli mä oon Taneli Hämäläinen ja Kuopiosta ja kerron tässä teille mun uskontulotarina ja miten Jeesus muutti mun elämän ja antoi uuden alun ja nosti pimeydestä valoon. Joo, eli voisin aloittaa kertoa vähän lapsuudesta, että elin ihan normaalia lapsuutta, oli omakotitalot ja oli veli ja sisko ja iske ja äiti ja elettiin semmoista normaalia perhe-elämää siinä mielessä, että oli työt kaikilla ja asiat päällisin puolin kunnossa, mutta sitten oli äidillä ja iskellä oli semmoista riitaa aina ja varmaan paha olo sitten siirtyi vanhemmilla siihen, että meitä kuritettiin aika kovaa ja myös paha olo siirtyi meihin lapsiin ja miten meitä kohdeltiin. Ja sitten semmoinen trauma, minkä muistaa lapsuudesta, oli se, että mulle sanottiin, että olisi parempi, jos mä en olisi syntynyt. Ja pieni lapsi, kun kuulee semmoista, niin se jää sitten mieleen ja sitä tuli mietittyä sitten varmaan joka ilta melkein ennen nukkumaan menoa siihen asti, kun tuli uskoa. Ja se vaikutti sitten joka alalla omaa itsetuntoa ja kaikkeen tekemiseen vaikutti mielessä nyt, kun on jälkeenpäin sitä ajatellut. Ja olin ihan iloinen lapsi ja pelasin jääkiekkoa. Ja sitten 16-vuotiaana halusin muuttaa Kuopioon asumaan ja ajattelin, että musta voisi tulla jääkiekkoammattilainen, mutta se ei ollut se suurin syy, minkä takia mä muutin Kuopioon, vaan halusin vaan itsenäistyä ja keksiä omat säännöt ja elää omien sääntöjen mukaan, kun musta tuntui, että vanhempien säännöt ja aikuisten säännöt ei ole kaikki hyviä, että mä osaan itse paremmin elää elämääni, että heti sit kun sai semmoisen vapauden, että ei ollut vanhempia katsomassa perään, niin alkoi pyörimään kaupungilla pitempään ja alkoi polttaa tupakkaa ja oli oikeastaan jääkiekkokaverit, mutta nekin oli semmosia villejä poikia, että nekin poltti sitten tupakkaa ja sitä kautta tuli päihteet mukaan ja mulle oli varmaan 15-vuotiaasta asti itsemurha-ajatuksia joka ilta lähes, että mietin miten mä voisin päättää mun elämää, mikä olisi helpoin tapa kuolla. Että mä en nähnyt niinku elämässä semmoista pistettä tai semmoista määränpäätä, minkä vuoksi taistellaan. Että mulla ei ollut mitään niinku toiveita tulevaisuudesta, ei ollut mitään semmoista, että tähän mä haluan, tähän ammattiin mä haluan. Ei ollut mitään suunnitelmia, että mä vaan elin elämää ja sit kun päihteet tuli mukaan, niin se elämä meni sit pelkästään siihen, että eli viikonlopulle ja se elämä oli semmoista vaan bilettämistä, että siitä mä sain niinku elämän sisältöä, mitä ei niinku millään muulla saanut, että silloin oli hauskaa. Sitten jossain vaiheessa joku jääkiekkopiiristä koitti ensimmäisen kerran kannabista ja sitten mä aina olin siihen asti ollut sille, että mä en ikinä tule käyttää huumeita, enkä ikinä halua niinku mitään tommosia koskea, että alkoholia vaan. Mut sit kun näki, että jääkiekkokaverit poltti sitä ja niille ei käynyt niinku telkkarissa ja muualla oli kerrottu, että niistä tulee heti nistejä ja ne menee sekaisin, niin sitten mä sain rohkeuden maistaa itekin kannabista ja sen jälkeen oikeastaan siitä lähti niinku se alamäki. Kannabis tuli mulle semmonen lääke, että pystyi tuntemaan itsensä hyväksi ja että päivät meni silleen pumpulissa, kun poltti kannabista. Ja jostain 18-vuotiaasta asti varmaan siihen päivään, kun tulin uskoon, niin poltin lähes päivittäin kannabista. Mut sit kun kannabis tuli elämään, sit tuli kaikki muutkin huumeet tietysti, kun piletti joka viikonloppu melkein, niin sitten kaverit tietysti koitti ekstaasia ja kaikkea muitakin huumeita ja sitten kun oli kannabikselle jo tullut semmonen myönteinen mieli, niin sit uskalti koittaa myös niitäkin ja sit tuli elämään ne muutkin niin sanotut bilehuumeet, että joka viikonloppu sitten vettiin ekstaasia ja kokaiinia ja mitä ikinä oli tarjolla, että mä kyllä otin aina kaikkea, kunhan se ei ollut suonen sisäistä, että sit mä koulun kävin lattian päällystys- ja pintakäsittelyalaan. Onneksi olin sentään silleen elämässä mukana, että kävin koulut kuitenkin ja tutustuin yhteen tyttöön, jonka kanssa sitten me alettiin seurustelemaan ja meidän seurustelusuhde kesti 7 vuotta. Että se nyt kun jälkeenpäin miettii, niin
se oli mulle semmonen siunaus Jumalalta, että mä sain elämään semmoisen tyttöystävän, joka ei itse käyttänyt huumeita, vaan piti niinku sitä arkea ja järjestystä mun elämässä. Ja mulla oli niin paljon niitä itsetuhoisia ajatuksia joka ilta. Ja sitten Melina, mun ex-tyttöystävä, oli siinä tukena aina. Et nyt kun mä jälkeenpäin näen, niin Jumala on antanut Melinallekin sen tietyn voima olla siinä mun kanssa niin kauan kuin piti. Ennen kuin me sitten erottiin pari viikkoa ennen uskoontuloa. Kuitenkin sain työpaikan. Sekin oli mun mielestä, nyt kun miettii taaksepäin, niin miten mä oon saanut edes työpaikan. Mutta mä olin aina ahkera töissä. Ja kuitenkin pysyi silleen, että viikot töissä ja viikonloput biletystä. Mutta sitten se huumeiden käyttö ja biletys, se laskee niin paljon sun mielialoja ja sitä masennusta lisää hetki hetkeltä aina. Joka viikonlopun jälkeen enemmän ja enemmän masentunut, kun sä yrität niistä aineista hakea sitä sisältöä sun elämään ja sitä täyttymystä. Että loppujen lopuksi mä olin niin masentunut nyt, jos miettii, että ihme on vaan, etten tehnyt itselleen mitään. Joo, ja sit kun pyöri semmoisissa piireissä, missä käytettiin ja oltiin positiivisia huumeille, niin tuli tietysti kaikki väkivalta mukaan. Ja sit kaikki kaverit kuunteli rap-musiikkia ja sit itekin tykästyi rap-musiikkia, semmoisen gangsta-räppiin. Ja sit alkoi hakemaan gangsta-räpistä semmoista imagoa itselleen, että halusi olla samanlainen. Ja alkoi tappelemaan baareissa. Ja sit yhden baarillan jälkeen tuli semmonen tappelutilanne, että joku hyökkäsi mun kimppuun ja sitten mä löin sitä ja sain pahoinpitelysyytteen. Ja sen jälkeen, kun mulle tuli ensimmäinen kerta rikosrekisterin merkintä, niin sitten mä menetin lopullisen toivon mun elämässä, että nyt mä oon niinku rikollinenkin. Että se rap-musiikki on varmaan suuri syy siihen kannabismyönteisyyteenkin ja siihen väkivaltamyönteisyyteenkin. Että sitä monesti sanoo pienenä, että ei nämä musiikki ja elokuvat vaikuta, ei pelit vaikuta, ei mikään vaikuta, mutta ne vaikuttaa sun mieleen, nuoreen mieleen varsinkin. Ja sitten mulle sanottiin pienenä just se, että mun olisi parempi, jos en ole syntynyt. Ja toinen asia, mitä mulle sanottiin, että musta tulee rikollinen. Sitten kun mä huomasin silloin, kun mä sain ekaan rikosrekisterimerkin, sitten mä tajusin, että ei vitsi, että ne on puhunut musta ihan totta, että parempi, jos mä en ole syntynyt ja musta tuli rikollinen. Niin sekin aiheutti semmoisen epätoivon ja synkkyyden mieleen, että oli tosi vaikea nähdä mitään valoa ja semmoista ulospääsyä, että ei ollut mitään niinku voimaa tai edes ajatusta, että millä mä pääsisin ylös tästä. Että se näytti niin isolle vuorelle kavuta se synkkyys, mihin oli joutunut. Että ei ollut, elämä oli vaan semmoista heräämistä ja nukkumaan menoa. Ja se aika, mitä oli hereillä, niin se oli pelkkää pimeyttä ja masennusta. Ja noin 2017 mä aloin niinku kiinnostumaan erilaisista asioista netistä. Mulle tuli YouTubessa etusivulle kaikkia salaliittoteoriaa dokumentteja, ja sitten mä aloin katsoa niitä ajankuluksi, polttelin kotona pilveä ja kahtelin päivät pitkät niitä. Ja sitten mulle alkoi pikkuhiljaa paljastua, että tämän maailman kaikki rikkaimmat ja kaikki vaikutusvaltaisimmat ihmiset kuuluu semmoiseen järjestöön kuin vapaamuurarit. Ja sitten mä aloin kiinnostaa, että mitä ne aattelee ja mihin ne uskoo. Ja sitten mulle selvisi, että ne ylimmillä asteilla palvoo Luciferia ja miksi ne uskoo tämmöisiin mielikuvitusolentoihin. Ja sitten mä aloin sitä miettimään pitkään ja siitä alkoi ehkä semmoinen henkinen herätys, että jos paholainen on totta, niin sitten myös Jumala luulisi olevan totta. Mutta mulla ei ollut mitään hajua, että kuka on se oikea Jumala, että onko se buddhalaisten Jumala vai islamin Jumala vai onko se Jeesus vai kuka se on. Sitten mä eksyin semmoiseen uushenkisen tyylisen ajatteluun, että kaikki ollaan vaan yhtä ja ollaan semmoista jotain yhtä sielua, ollaan kaikki luojia, ollaan luotu tämä maailma. Eksyn semmosiin ajatuksiin, mikä on nykyään tosi suosittua, semmoinen New Age-henkisyys, että ei ole pahaa eikä hyvää, että on vaan kokemuksia ja sitten kun kuollaan, niin mennään johonkin semmoiseen yhteiseen tietoisuuteen. No sit mä olin tämmössä kaikki on rakkautta henkisyydessä ja aloin vähän parantelee elämää ja en halunnut enää satuttaa muita. Ja sitten mä näin yksi yö semmoisen unen, missä mä olin semmosessa purppurassa paikassa, missä oli niin pitkälle kuin näki, oli purppura taivas ja musta maa. Ja sitten oli savua silmän kantamattomiin tähän keskelle ruumista. Ja
Sitten mulle näytettiin siinä unessa kaikki mun synnit, mitä mä olin siihen asti elämässä tehnyt. Ja sitten mä tajusin siinä unessa, että hetkonen, että mä oon elänyt tosi syntistä elämää ja mä oon tehnyt tosi paljon pahaa ja että mä en ansaitse niinku iänkaikkista elämää. Ja sitten jotenkin selvisi siinä unessa ajatuksessa, että tää on niinku mun tuomio, että nyt tässä tuomitaan mut ja mulla on 2 paikkaa vaan mihin mä voin mennä. Ja mä en todellakaan voi mennä sinne, minne hyvät menee. Sitten mä antauduin siinä unessa sillä ajatukselle totta, että mä oon syntinen ja mä oon paha ihminen. Sitten kun mä siinä kaaduin ja hyväksyin sen tuomion, niin aukesi se purppura taivas. Ja semmonen maailman kirkkaan valo nosti mut ylös sieltä. Sitten mä heräsin jostain semmoista paratiisin tyylisestä paikasta ja siihen loppui uni. Mun silloinen tyttöystävä sanoi mulle, että mä olin huutanut kuin hyönä ihan kun mä olis tapettu sen unen aikana. Että se oli yrittänyt saada mua hereille, että mä en ollut herännyt. Ja sitten kun mä heräsin, niin mä aloin miettiä, että mikä ihme uni tuo on, että onko olemassa niinku semmoinen tuomio. Vaikka sen unen kautta alkoi parantelee elämää ja semmoista, niin se ei sisällä tehnyt mitään muutosta. Ei lähtenyt paha olo pois eikä masennus, vaan sekin alkoi vaan syvenemään ja biletys jatkui. Ja vaikka paljon viisaammin biletin enkä riehunut niin paljon ja muuta, mutta ei tullut mitään konkreettista muutosta, paitsi se ihan pienet parantelut, mitä pystyy silloin omassa voimassaan tekemään. Ja sitten kun oli saanut kuitenkin henkistä herätystä, niin katsoi myös YouTubesta videoita, missä jotkut puhuu Jeesuksesta. Ja mä olin monesti yrittänyt muuttaa itteeni ja oli ollut keskusteluja, että mun pitää muuttua ja parantaa. Sitten mä aina pariksi viikoksi tein parannuksia ja sitten se sama jatkui taas. Sitten mä myönsin itselleni yksi päivä, että joo, oli ollut varmaan joku riita siinä. Ja sitten mä myönsin, että joo, mä en pysty muuttumaan. Että mä menen sanoa Melinalle, että meidän kannattaa erota, että se on sen parhaaksi. Sitten mä tein sen päätöksen ja siitä meni niinku pari viikkoa. Niin konkretisoitu se koko asia, että mitä tässä nyt ei ole enää mitään elämässä, että Melinakin on lähtenyt ja sitten tuli vaan pelkkää kipua ja mä olin siinä vaiheessa valmis tappamaan ihteni ja luovuttamaan koko elämän suhteen, että ei ole mitään järkeä tässä elämässä. Mä aloin miettiä omia virheitä ja miten huono ihminen mä oon ja miten mä olin syyttänyt vaikka omia lapsuuden traumoja siitä, että mä oon tehnyt huonoja päätöksiä. Mä olin aina oikeuttanut omat huonot teot sillä, että mulla oli rankkaa lapsena ja oli huono itsetunto ja että kaikki syytin niinku muita siitä omista hölmöilystä, vaikka ne oli ihan omia päätöksiä. Siinä kohtaa varmaan Jumala sitten kahtoi, että nyt tää poika on valmis, että nyt mä voin tulla hänen elämään, että hän osaa myöntää ja on niin pohjalla, että nyt hänen on helppo tarttua ja tähän mun ohjeisiin ja mun elämään. Ja sitten aloin saamaan semmosia unihalvauksia 3 yönä putkeen, mitä en ollut ikinä elämässä saanut, ainakaan muista, että olisin saanut. Missä semmonen musta hahmo tuli mun huoneeseen ja mä en pystynyt liikkumaan, vaan olin täysin halvaantunut siinä unessa. Ja 3. yönä se musta hahmo lähti leijuttamaan mun sielua tai ruumista siinä unihalvauksen aikana mun sängystä rappukäytävää ja siinä vaiheessa mä olin niin paniikissa, että ei mitään järkeä ja sitten ainut mitä tuli mieleen oli se, että huudan Jeesusta apua. Sitten mä huusin pään sisällä täysin, että Jeesus auta ja vuum, saman tien mä herään sängystä ja semmonen voimakas tuuli pyörii mun ympärillä ja kuulen sen tuulen huminan ja samaan aikaan semmonen sähkö menee mun kehon läpi ja tuntuu, että niinku samalla parantui kaikesta masennuksesta ja kaikesta, mikä mulla oli niinku synkkää sisimmässä. Ja tuntui ihan kuin olisi niinku oikeasti syntynyt uudelleen, että oli ihan puhdas ja tuli kirkkaus heti. Ja sitten mä mietin, että mitä ihmettä mulle tapahtui, että mä huusin Jeesusta apua ja joku tämmönen tuuli tuli mun ympärille. Ja tunsin Jumalaa tai semmoista taivaallista rakkautta, mitä en ollut ikinä kokenut eikä varmaan pysty kokemaan, paitsi sit kun kuolee ja pääsee taivaaseen. Niin sitten mä lähdin aamulla töihin ja poltin aamutupakan, niin se aamutupakkakin maistui hirmu pahalle. Ja menin sitten kahvitauolle töissä ja kuulin, kun työkaverit kiroilee, niin sitten mä olin, että älkää kiroiko, kuulostaa hirmu pahalle, että älkää kiroiko.
Sitten mä mietin, mitä ihmettä mulle tapahtui, että nyt kiroilukin kuulostaa hirmu pahalle, että mitä mulla onkaan, mä oon ihan uusi ihminen, että mitä ihmettä. Sitten mulla hävisi saman tien, mä olin varmaan edellisenä päivänäkin polttanut pilveä, niin kaikki haluu polttaa pilveäkin. Mä en tarvinnut enää, koska mulla oli sisällä rauha ja hirveä ihmisrakkaus tuli heti, että mä olin, että kaikkien pitää kuulla Jeesuksesta. Ja mulle tuli saman tien niin täys varmuus siitä, että Jeesus on olemassa. Jeesus on Jumala, että se oli Jumala, mikä laittoi sen mun sydämeen. Ja no, mä en tiennyt yhtään, että mitä mulle kävi siinä tilanteessa. Ja sitten mä tilasin heti Raamatun netistä ja meni joku pari viikkoa varmaan, että se tuli postissa mulle kotiin. Ja sitten mä sieltä luin evankeliumia ja sieltä tulikin kohta Johanneksen evankeliumi 3:8 ja se menee näin. Tuuli puhaltaa missä tahtoo ja sinä kuulet sen huminan, mutta et tiedä mistä se tulee ja minne se menee. Niin on jokaisen, joka on hengestä syntynyt. Kun mä luin ton kohan, niin saman tien tajusin, että tuo oli se mitä mulle kävi. Että tuuli tuli ja kuulin sen huminan. En tiennyt mistä se tuli. Ja sitten selvisi, että mitä mulle kävi, että se on pyhästä hengestä syntynyt. Sitten mä tajusin, kun mä olin kuunnellut jo saarnoja netistä ja jenkkisaarnoja ja tämmöisiä, ne puhui siellä uudelleen syntymisestä ja pyhästä hengestä. Mä tajusin, että hetkonen, että tuo varmaan kävi, että mä sain pyhän hengen siinä tilanteessa. Ja siitä päivästä lähtien mä aloin pyhittäytymään. Pyhä henki tuli vahvasti mun elämään ja jäi huumeet ja jäi alkoholit. Ja sitten mä olin kotona vaan uskossa jonkun tyyliin 8 kuukautta, kun mulla oli vaan kirkoista semmoinen mielikuva, että ne on kylmiä paikkoja, kun oli käynyt luterilaisessa kirkossa ja pienenä joulujuhlissa ja häissä ja hautajaisissa. Eihän siellä ole pyhää henkeä, että siellä on kaikki niin synkkää ja semmoista, että mä en uskaltanut Suomessa mennä kirkkoon, kun mulla oli semmoinen kuva. Mutta sitten pyhä henki laittoi mun sisimpään sen, että mun pitää mennä upotuskasteelle. Että mä luin evankeliumista, ne kävi upotuskasteelle, sitten mulle tuli se, että mun pitää mennä, että pakko mun on löytää joku seurakunta. Sitten mä Facebookista näin joku ilmoituksen, joku seurakunta oli kirjoittanut just semmoisen tekstin, mikä puhutteli mulle sydämeen, että nämä oikeasti uskoo tällä Jumalaa, että niilläkin on varmaan pyhä henki. No sit mä mietin, että mä menen sinne, ja heti kun mä menin sinne ja kerroin pastorille, mitä mulle kävi, niin pastori sanoi heti, että sut pitää kastaa. Ja sitten mä tiesin, että jes, että on täällä Suomessakin oikeita uskovia, jotka tietää mitä tehdä. Ja siitä mun elämä lähti sitten, uskoelämä, etenemään ja pyhittymään. Ja sitä kautta heti kun tuli usko ja tajus sen, että Jumala on totinen ja tekee ihmeitä ja ihmisiä voi tulla ihmeiden kautta uskoon. Niin heti tuli semmoinen, että miksi kukaan ei ole tullut kertoa mulle ikinä tätä. Miksi kukaan ei tullut ikinä sanoa, että Jeesus on ihmeiden Jumala ja Jeesus vapauttaa ja Jeesuksessa on niinku rakkaus ja pystyy vapauttamaan huumeista ja masennuksesta ja tämmöistä. Kukaan ei ollut ikinä tullut kertoa mulle, enkä mä ollut kuullut mistään. Niin sitten heti tuli semmoinen, että mun pitää päästä kaduille kertoa ihmisiä. Ja sitten Jumala johdattikin mut Vanvei-seurakuntaan Kuopiossa, mikä tekee katutyötä perjantaisin. Ja sitten mä oon niiden kanssa käynyt perjantaisin kadulla ja kohdannut samanlaisissa oloissa olevia ihmisiä, mitä itse oli ennen, jotka vaan juo ja käyttää bilehuumeita. Ja kertonut niille Jeesuksesta, että saanut elää sitä uskoelämää todeksi aressa. Ja mä todistin vahvasti tietysti kaikille kavereille uskoon tulosta. Ja sitten kaverit oli silleen, että mä oon tullut hulluksi. Ja eka oli semmonen fiilis, että kaikki tulee uskoon, kun mä menen nyt kertoa kaikille, että ne tulee heti uskoon, kun ne kuulee tämän ihmeen, mikä Jumala on mun elämässä tehnyt ja miten Jumala vapautti mut kaikesta. Ja kaikkihan tietysti näki, että musta tuli iloinen heti ja tälleen näki varmasti muutoksen, mutta ei kukaan sitten kavereistakaan tullut uskoon ja ne houkutteli vielä niihin vanhoihin juttuihin. Ja sitten mä tajusin sen päätöksen, että mun pitää valita joko Jumala tai sitten kaverit. Ja valitsin tietysti Jumalan, kun Jumala mut vapautti. Mutta sitten kun mä olin eronnut Melinasta ja ajattelin, että Melina on mun niinku elämän rakkaus, että Jumalan pitää tuoda Melina takaisin. Ja joka päivä mä rukoilin, että Jumala tuo Melina takaisin, että sitten on kaikki hyvin, tuo Melina takaisin. Varmaan melkein vuoden verran rukoilin vaan sitä joka päivä, että Melina tulisi uskoon ja Jumala toisi sen takaisin. Ja sitten Iisalmessa oli mulla raksa, missä olin töissä ja olin sieltä tulossa bussilla kotiin Kuopioon töiden jälkeen ja taas rukoilin siinä bussimatkalla, että Jumala please tuo Melina takaisin. Sitten
ihan täysin selvät sanat tuli. Kuulin, kun Jumala puhui mulle. Se oli varmaan ensimmäinen kerta, kun ihan selvästi Jumala puhuu, niin Jumala sanoi, että kumpaa sä rakastat enemmän, mua vai Melinaa. Ja sitten se iski sydämeen, että totta, että mä oon Melinaa niin pitänyt Jumalaa eellä, että ajatellut vaan Melinaa, kun pitäisi ajatella Jumalaa ja kiittää Jumalaa siitä, mitä Jumala teki mun elämässä. Sitten mä tajusin, että mun on luovuttava tästä, että jos Jumala näkee, että Melina on mulle oikein, niin Jumala tuo kyllä takaisin. Ja jos on tarkoitettu, niin pitää vain luottaa Jumalaa, että Jumala tietää paremmin. Ja se oli ihan oikea päätös ja sen jälkeen aloin kasvamaan uskossa enemmän kuin keskityin pelkästään Jumalaan. Mä muuta tehdin töiden jälkeen, kun tulin ja luin Raamattua ja katoin saarnoja ja se oli niinku mahtavinta aikaa, se alun pumpuliaika, kun sai olla vain Jumalan kanssa. Ja pikkuhiljaa uskoelämä on sitten jatkunut ja välillä on tullut erämaahetkiä, että on huomannut, että nyt ei olla Jumalan tahdossa taas ja on pitänyt tehdä parannusta ja nöyrtyä ja rukoilla ja polvistua Jumalan eessä ja pyytää viisautta ja ohjausta, että miten eletään. Ja sitten on saanut aina nousta takaisin siihen oikealle tielle semmoiseen Jumalan armoon, kun on huomannut, että on taas ollut väärillä teillä ja ollut vääriä oppeja tai mitä vaan, niin on saanut aina tehdä parannusta ja Jumala on koko ajan kasvattanut omaa tahtia. Ja vaikka on luopunut paljosta ja omista haluista, niin aina on saanut tilalle jotain ja aina on saanut rauhaa enemmän. Siinä hetkessä, kun tuli uskoon, niin Jumala kyllä vapautti mut kaikesta. Ei ole sen jälkeen ollut mitään riippuvuuksia tai haluja edes lähteä klubille tai haluja edes polttaa pilveä, kun tietää, että siitä ei mitään hyvää seuraa. Ja Jumala on antanut sen rauhan, mitä ehti pilvestä ja bilettämisestä, niin Jumala antoi sen rauhan ilmaiseksi sisimpään, että se on koko ajan. Sitä ei tarvitse koko ajan hakea jostain, vaan se pysyy. Se ilo ja toivo, mikä tulee, kun tulee uskoa ja tietää, mitä tapahtuu kuoleman jälkeen, niin se on niin suuri siunaus, kun tietää, minkä takia on maan päällä, mikä on tehtävä. Tehtävä on se vaan, että rakastaa Jumalaa ja rakastaa lähimmäistä. Että itsemurha-ajatuksiakaan ei ole enää ollut uskontulon jälkeen ollenkaan, vaan kaikki ne synkkyydet ja masennukset on lähtenyt sydämestä ja niitä ei vaan enää oo. Ja kaikki arvet, mitä mulla oli, niin ne on parantunut täysin. Mulla ei, ennen jos mä kerroin mun lapsuudesta tai jostain vaikeista jutuista, niin mä aina itkin, kun mä tunsin sitä kipua. Mutta sen jälkeen, kun tulin uskoon, niin mä en enää tunne sitä kipua, mikä mulla oli sisimmässä. Se on vaan Jumala on ottanut sen pois. Ja että kun mulle sanottiin pienenä, että olisi paremmin, että mä en ole syntynyt ja että musta tulee vaan rikollinen ja kaikki ne valheet on saanut väistyä ja elämällä on tarkoitus. Ja nyt mä oon iloinen, että mä elän, kun ennen mä mietin vaan sitä, että mä haluan kuolla ja että täällä elämässä ei ole mitään hyvää. Niin nyt mä oon iloinen, että mä elän. Nyt mä oon iloinen niistäkin vaikeuksista, mitä mun elämässä tulee, koska mä tajuan, että vaikeuksien kautta kasvaa. Ne vaikeudet, mitä mä lapsuudessa koin ja nuoruudessa omista hölmöilyistä, niin ne on kasvattanut siihen pisteeseen, siihen ihmiseen, mikä mä nyt oon. Kaikki mun vaikeudet on nyt siunauksena, kun mä oon uskossa ja saa käyttää niitä hyödyksi kadulla tai missä vaan. Kertoo Jeesuksesta, pystyy samaistumaan muihin, jotka on käynyt samoja juttuja, pystyy auttamaan muita, kuuntelemaan, ymmärtämään, rukoilemaan. Ne on ollut vaan täyttä siunausta ne vaikeudetkin. Niille, jotka ei vielä uskossa ole, niin tulkaa Jeesuksen luokse semmosena kuin ootte. Ei tarvi olla pyhää eikä tarvi ajatella, että mä oon niin syntinen ja mä oon niin pohjalla, että Jeesuskaan ei voi mua pelastaa, vaan sieltä Jeesus haluaa meidät pelastaa siltä pohjalta. Pelkästään Jumalan tien seuraaminen on se, mitä ihminen kaipaa ja mistä saa sisimpään rauhan ja ravinnon. Ja jotka on jo uskossa, niin niille voisin oman kokemuksen kautta sanoa, että etsikää Raamatusta se vastaus siihen, että miten rakastaa Jumalaa ja miten tuntea Jumalaa. Ne 2 asiaa kun tajus, niin siitä mun uskon elämä lähti niin oikeasti paremmin käyntiin ja siunautumaan. Ei kai muuta sanottavaa olekaan, että Jesus is King.